No niin, hei! Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on maanantai ja minä olen vastikään tullut viikonloppureissusta Kajaanista. Olin mun miehen luona tuossa viikonlopun ja mulla oli erittäin ihanaa siellä. Minä niin rakastan mun miestä yli kaiken. Hän on ihana. Ihana ja rakas. Mutta tänään mulla olisi agendana semmonen, että minä lähden tuonne työvalmentajien joulukahvitteluihin. Ja sitä ennen mun täytyy pakata reppuun noi kaikki tarvittavat asiat, kuten esimerkiksi juomapullo. Koska mä liikun tosi paljon, täytyy kävellä tonne keskustaan Sitten täytyy siitä ottaa seuraava linja-auto ja siitä sitten eikä tää on mennyt rikki, voi ei. Näköjään oli huono vaihtoehto laittaa nää tänne. Onkohan tää toinen mennyt rikki? No ei ole. Onneksi. Tää toinen on mennyt näköjään rikki. Voi hitsi. Aivan niin. Joo, mä tässä näitä tavaroita nyt katselen, että mitenkä apua. Aha, mikäs lappu tämä on? Joku vanha kauppalappu. Joo, niin tosiaan pitää ottaa päivälääkkeet mukaan. Että sitten ottaa ne tossa 2 maissa. Ja tämä nyt tänne säilöö. Joo, tosiaan on ohjaajien joulukahvit tossa ja työvalmentajien joulukahvit ja sinne menen. Siellä mä en voi kuvata. Mutta mä kerron teille sitten, että mitä kaikkea siellä oli. Nyt pitäis. Ensinnäkin mun pitäis hommata paluulippu Kajaanista kotiin. Koska mä lähden joulun aikaan takaisin sinne Kajaaniin mun miehen luo ja olen siellä pari viikkoa. Ja ai että mä en malta odottaa, ihanaa. Jo toinen joulu yhdessä. Yes. Minähän olin silloin viime vuoden jouluna myös siellä Kajaanissa mun miehen luona. Ai että meillä oli ihanaa. Ja tästäkin joulusta tulee varmasti aivan huippu. Yes. Elikkä sitten olisi tuon matkalaukun tyhjentäminen. Täällä on ympäri kämppää taas astioita, mitkä pitäisi laittaa tonne tiskipöydälle. Ja niin, jemmoi. Mä kuvaan 3 päivää maideita. Toivottavasti tää onnistuu tällä kertaa, koska mä oon yrittänyt tätä monta kertaa kuvata maideita, mutta se aina jotenkin jää. Mutta eiköhän tää tästä. Jes. Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt vähän välipalaa, että sitten ei tule illalla niin hirveä nälkä. Niin nyt kun pitää tän
ruokailurytmin hyvänä ja sitten ei tule illalla sitä hirveätä ahmimista. Että silleen vinkki vitonen. No voi apua. No niin. Nyt lähdin kohti keskustaa. Täällä on 16 astetta pakkasta. Sitten mulla on kaiken maailman kaikki mahdolliset talvivermeet päällä, että en tuu enää kipeäksi. Se 2 viikkoa kipeänä teki kyllä ihan niin. Ei enää kiitos. Täällä on aika kivan talvinen keli. Tästä noin 3 kilsaa täytyy kävellä ja sitten seuraavaa linja-autoa, mikä vaan löytyy. Tuossa äsken joku vissiin kaato puita tai jotain. Oli aikamoinen meteli, mutta nyt se meteli onneksi loppui, niin pystyi kuvaamaan pienen klipin. Vaikka täällä on 16 astetta pakkasta, niin ei kyllä tunnu niin kuin käsissä juurikaan. Oho. Enää jäätyy noin silmäripset. Joo. Kyllä tarkenee näillä talvivermeillä. No niin. Nyt on matkalla kotiin. Itse mä oon ihan jäätävä nälkä. Hattu piti ottaa pois, kun jotenkin hikoilee jo valmiiksi, niin ei. Hattu oli vähän liikaa. Vaikka täällä on puhelimen mukaan 12 astetta, niin eipä oikein tunnu missään. Nyt mä tuon risteykseen. Tuleekohan sieltä auto? Tuolta ainakin tulee. Tiedä mihinkä se kääntyy. Ja se kääntyi sinne. Sieltä tulee pyöräilijä. Pääsisinkohan mä tästä välistä enemmän. Pääsen. Joo, oli kivat kahvittelut, mutta näköjään sen verran kuluttaa tässä matkalla, että on ihan jäätävä nälkä. Onneksi mä oon kohta kotona. Vihdoin pääsee syömään. Yes. Hei! Vihdoin ja viimein kotona. Itse mä oon ihan poikki. Kello on 7. Ja mä en syö moneen tuntiin. Saatikaan juonut. Siihen tehdään muutos, nimittäin nyt mä oon juonut ihan. Siis joo, mulla on tää pullo muovipussissa, koska tää vuotaa. Ihmettelette kuitenkin, siksi vastasin siihen kysymykseen. Ihanaa, tää on kylmää, kun tuolla on pakkasta. Oi. Elikkä siis ostin vähän ruokaa. No ja sitten en tiedä, haluatteko tietää, mutta tulette tietämään se ihan kohta. Mitä minä ostin viimeisillä rahoilla? No kuitenkin joka tapauksessa. Vitsi, jalat tärisee. Oliks ne sitten siinä? Joo.
yllätyin, että juhlamokkakin oli alentunut hinta. Perunoita, juustoa, kinkkua, ihan perusjuttuja, kuulkaas. Että semmoista. No niin. Nyt sain ruoan uuniin. Sain syötyä. Ja mä oon tällä hetkellä aivan lopen uupunut. No ihme, sellainen huimaava olo. En tiedä, jotenkin. Rehkinyt tänään ihan liikaa. Ja ihan liian pienellä ravinnolla. Vissiin verensokerit jotenkin koittaa nousta tai jotain, en minä tiedä. Joo, mä laitoin kananmunia keittymään, niin ne on tossa 20 vailla valmiit. Ja otan ruokaa tuolta uunista ja sitten pitäisi käydä suihkussa. Ja sitten sen suihkun jälkeen voisin soittaa mun miehelle. Ja sen jälkeen käydä nukkumaan. Joo, niin mä teen. Jes. Sillä lailla. Huomenta. Nyt olisi tiistai-aamu. Heräsin ihan äskettäin. Kyllä. On väsyttää vieläkin. Jos sitä keittäisi kahvia nyt sitten. Aamulääkkeet pitää muistaa ottaa. Ja jos tänään muistaisi sen päivälääkkeen. Eilen en muistanut ottaa päivälääkettä, kun olin liikenteessä. Muistin sen vielä täällä kotona, mutta sitten en enää muistanut tuolla liikenteessä. Jolloin se olisi pitänyt ottaa. Tänään olisi kahvilapäivä. Menen sinne töihin. Sitten keskiviikkona onkin itsenäisyyspäivä. Mikä tarkoittaa sitä, että mulla ei ole töitä. Onpas mun silmät punaiset. Joo. Että sellaista. Työt päättyy 1:30. Sitten siitä mä tuun tänne kotiin suoraan ja sit pitäis laittaa näitä tiskejä ja ehkä mä vähän aloitan tätä siivoilua tässä. Sitten pääsee helpommalla keskiviikkona, kun mä aloitan etukäteen siivoilua. Kyllä
mulla on vieläkin tätä yskää. Eiköhän tää tästä lähde jossain pois. Ai. Sitä tekis leikki. Joo. Pitää herätä tälleen aikaisin aamulla, koska täältä lähtee linja-auto niin ihmeellisiin aikoihin. Pitää olla hereillä ajoissa. Itse kun tuntuu, että tätä ääntä ei lähde mieleen. Ääni taas ihan painuksissa. En olisi ollut toista salaa. No, nyt enkö näin. Tällä. Mie kun tykkään laittaa sitä salaattia tuohon leivän päälle. Nyt se jäi tällä kertaa laittamatta. Ei se mitään. Tällaiset aamupalaleivät. Kohta kahvi valmis. Joo. Ja tässä alan valmistelemaan aamutoimia ja sitten katsotaan kun lähden tästä liikenteeseen, niin katsotaan pystynkö minä kuvaamaan missään kohtaa, mutta katsotaan. Jes, mukavaa tiistaipäivää kaikille. Hei, tosiaan mun piti kiittää teitä. Siis mahtavaa, että mun YouTube-videot kiinnostaa ihmisiä. Mulle on tullut yhtäkkiä uusia seuraajia. Ai. Tulee limaa tuolta kurkusta, niin piti vähän hökiä sitä pois. Niin. Kiitos tosiaan paljon uudet seuraajat, että olette tulleet seuraamaan minua. Mulla tosiaan ei ole YouTube-kommentteja käytössä, joten minuun saa yhteyttä Instagramin kautta. Sinne voi laittaa viestiä ja kiitos todella paljon, että olette lähteneet seuraamaan. Jos teillä on jotain kysyttävää, että kuka minä olen ja mitä minä teen, niin saa kysyä. Ja mä voin toki kertoa vähän tässä myöhemmin, että mitä minä teen ja kuka minä oon ja missä minä oon ja tälleen. Joo.
Että kiitos paljon. No niin, hei. Pääsin töistä tossa 1:30 maissa ja sitten piti odottaa linja-autoa. Nyt mä oon täällä kotona. Mä olin vähän aikaa tuossa ystävän TikTok-livessä ja nyt päätin sitten keskittyä näihin kotihommiin. Mä ihmettelin suuresti sitä, että ennen Kajaaniin menoa niin mä olin unohtanut Kuivuriin mun pyykkejä. Yhtäkkiä ohjaajat sanoo mulle, että joo, et sulla olisi noita pyykkeitä. Aha. Niin oli vaan sellainen, että mitkä pyykit? Et niinku mitä? Miten mä oon voinut unohtaa mun pyykit? Jotenkin kuvittelin, että mä olin hoitanut ne kaikki ennen reissua. Mutta en näköjään sitten ollutkaan. Joo, kyllä. Sitä on näköjään tullut kahvia juotua liikaa. Ei enää maistu tää kahvi samalla tavalla kuin päivällä. Tää loput pois. Sitten mun pitäisi mennä viemään noi pahvit. Toi pahviroskis suoraan ihan. Sitten mun pitäisi viedä nää biojätteet. Nääkin on aivan. Tää biojätepussi niinku. Ei. Tää ei pysy enää paikoillaan. Ja tää pitäisi viedä. Sitten pitäisi etsiä rippitodistus ja ajatellen sitä, että tulee toi mun kummilapsen ristiäiset. Naapurilla on näköjään huono päivä. Hakkaa tuolla seinää. Joo, tosiaan mulla on 2 kummilasta. Ja toisen ristiäisistä jo tiedän, että se on kohta puoleen tulossa. Aivan, siis mä oon pitkään haaveillut siitä, että mä saisin olla jonkun lapsen kummi. Ja nyt minä vihdoin ja viimein sain sen kunnian. Tätä mä oon toivonut jo pitkään. Tämä vesi. Oi, huomenna olisi itsenäisyyspäivä. Autoako ei lähtenyt töihin. Yleensä tottunut keskiviikkona ihan normaalisti töihin, mutta nyt sitten onkin yksi vapaa päivä tässä. Vähän katsonko linnanjuhlia. Kyllähän se nyt kannattaisi katsoa, kun viimeistä kertaa Sauli on pressana. Ja se nyt kannattaisi katsoa. Kyllä. Mä en tiedä miten tää mun ääni kuuluu, kun minä täällä vedellä huljuttelen, niin en tiedä mitenkä kuuluu. Toivottavasti kuuluu hyvin. Täällä on kaiken maailman lääkekippoja, kun niitä mitä ne on?
Sanon nyt. Niitä särkylääkkeitä tuotiin ja antibioottia ja kaikkea. Niin haluan noita lääkekippaa joka puolella. No niin. Hetkinen, ei täällä. Noniin. Niin. Semmoista kaikkea kivaa tulossa. Tosiaan jouluna vietan tuolla mun miehen luona Kajaanissa. Ja mä en tiedä pystynkö mä kuvaamaan jouluvideota, mutta voin aina jotain yrittää. Okei. Katsotaan. En tiedä. Katsotaan nyt. Eilen oli kyllä niin puhki loppuun palannut päivä kuin olla ja osaa aivan liikaa tekemistä yhdellä päivällä. Että kyllä siinä oli melkoinen vapaa päivä. Tänään onneksi ollut vähän iisimpää. Ja tässäkin saa illan hyvin sujumaan, kun näitä siivuja tässä vähän aloitan ja huomenna jatkan. Ja sitten jos siivoamaan täällä niinku tänään koko kämpä ja huomenna vaan pyykkään. Sekin voi. Sekin voi hyvin olla. Pitäisikö herätä huomenna aikaisin ja alkaa touhuamaan. Joo, ehkä. Katsotaan mitä minä jaksan. Jopas tästä tiskivedestä tuli keltaista. No, niin likaisia astioita, että mitään ihmettä. Kauan mä oon tätä klippiä kuvannut. Herranje! 7 minuuttia. Tästä videosta, minkä mä teen 3 päivän maiden, niin tästä tulee muuten pitkä. Ja hei, oikeesti kiitos kaikille uusille seuraajille. Mitä mä nyt vähän kertoisin itsestäni uusille seuraajille, niin on se, että mä olen 28-vuotias nainen täältä Kouvolan suunnilta. Ja tähän mä et oikein muuta kertoisin. Niin kuin olette varmaan jo moneen otteeseen kuulleet, niin mulla on tosiaan mies Kajaanissa ja mä haluaisin itsekin tulevaisuudessa muuttaa sinne, mutta se nyt sitten näkee, että milloin. Joo, niin tää lopetti kesken kaiken kuvaamisen ja mun piti tarkistaa tuosta edelliseltä klipiltä, että mihin mä jäin. Niin, jäin siis siihen, että mä kun asun täällä asumisyksikössä ja mulla on ollut tarkoitus päästä täältä pois, niin sen mä oon huomannut, että täältä ei niin vaan pääse pois. Ja täytyy niin kuin sanoa, että ei tänne ollut kyllä helppo päästä. Niin kuin tänne ei ollut helppo päästä, eikä täältä ole helppo päästä pois. Että saan nyt nähdä milloin täältä pääsee etenemään, koska musta tuntuu tällä hetkellä siltä, että mun elämä vähän niin kuin junnaa paikoillaan ja niin kuin, että siis mä en koe hyötyväni täällä asumisesta enää yhtään. Että mä haluaisin vaan eteenpäin. Mulla on koko ajan vaan ajatuksessa se, että voi kun täältä pääsis jo eteenpäin. Ja niin haluan jo eteenpäin elämässä.
En tiedä miten se on niin vaikea päästä pois. Tosiaan en tiedä mitä tuohon edelliseen klippiin tuli, että se lopetti kesken kaiken kuvaamisen. Mä en sitä klippiä laittanut, tai siis en niinku koskenut tuohon kameraan. Että en tiedä minkä takia se lopetti kesken kaiken kuvaamisen. Mutta tässä mun puhelimessa, kun mä kuvaan näitä videoita puhelimella, mulla on kamera, mutta siinä on huonompi kamera kuin mitä tässä mun puhelimessa, niin mä oon tullut siihen tulokseen, että tulee paljon laadukkaampia videoita, kun kuvaan puhelimella. No, niin en tiedä, tää mun puhelin alkaa oikeasti vedellä viimeisiä. Tänäänkin aamulla mä ihmettelin, kun mä avasin puhelimen siinä pakkassäässä, niin aamulla mulla oli varmaan jotain 80% akkua kotona ja sitten yhtäkkiä mun puhelin ilmoittaa, että joo, sulla on 1% akkua. Sä että mihin se katos? Ja sitten toiseksi mä mä laitoin tämän puhelimen lataukseen. Siinä ei mennyt kuin ihan pien hetki ja se oli jo ladannut ihan täyteen. Vaikka akkua oli latauksen alussa 20% ja yleensä se ei kyllä, siis no joku ihme superlatoi, kun se lataa noin hyvin. Mutta joo, semmonen puhelimen tilanne. Joo, niin vähän muuta. Itsestäni jos kerran vielä, niin mä olen töissä 2 työpaikassa. Mulla on sellainen kahvilatyöpaikka ja sitten on sellainen päivätoimintakeskuksen työpaikka. Ja päivätoimintakeskuksen keittiössä olen siis töissä ja ai vitsi, se on ihana paikka. Siellä on todella ihana olla töissä. Ja siis toinenkin mun työpaikka, tää kahvila, niin sekin on aivan ihana paikka. Siis just tänään puhuttiin työkavereiden kanssa, että miten meillä on niin hyvä porukka. Siis aivan älyttömän hyvä porukka. Kaikki tulee hyvin toimeen keskenään. Ainahan sitä välillä tulee pientä känää, mutta se on sovittavissa. No mulla on tosiaan... Ai niin, kuvaaks tää? Kuvaa voi kiitos. Mä en koko ajan pelkää, että tää lopettaa kuvaamisen tää puhelin. Mutta joo, niin semmonen, että uudet seuraajat, ketkä ette välttämättä tiedä, ellette ole katsoneet mun edellisiä videoita. Mullahan on elämäntilanne muuttunut tässä vuosien varrella, mitä mä oon näitä videoita tehnyt. Ja siinä ihan ensimmäisessä videossa, missä mä kerron mun asumisesta ja olemisesta ja näin, niin se ei enää pidä oikein paikkansa, koska mä olen sieltä asunnosta muuttanut jo aikapäiviä sitten pois, kun kumppani on vaihtunut ja kaikki, niin se mun esittelyvideon tilanne on ihan eri kuin että mikä se on nyt tänä päivänä. Mulla on haasteita elämässä ja suurimmat haasteet on... Ja näin puhelin päätti taas lopettaa kesken kaiken kuvaamisen. Mutta nyt onneksi mä tiedän mihin mä jäin. Niin
mulla on haasteita elämässä ja sehän kertoo ihan jo, että mä asun täällä, niin kertoo siitä, että niitä haasteita tosiaan on. Ja niistä yritetään mennä eteenpäin. Mitäs sitten? Sitten jos laittaisi näitä uusia tiskejä tänne likoamaan. Joo, niin olin vielä kertomassa siis sitä, että mulla on diagnoosina FAST, mikä on fetaalialkoholioireyhtymä, eli se on niinku kehitysviivästymä tai semmoinen, siitä saa tietoa netistä enemmän kuin jaksaa etsiä. Se on niin monimutkainen juttu, että mä en jaksa nyt selittää sitä tähän. FASTin vuoksi minulle on tullut lievä älyllinen kehitysvamma, mikä ei juurikaan näy mun elämässä, mutta esimerkiksi lapsena mun oli vaikea oppia puhumaan, kouluikäisenä oli vaikea oppia lukemaan ja matikkahan nyt mulla on aivan todella surkea. Mä en vielä tänä päivänäkään ole kovin hyvä matikassa. Mutta ei kai tuo haittaa. Ainakaan paljon elämää. Sitten minulla on tullut, siis 2-vuotiaana minulle tuli epilepsia. Ja nyt oikealla lääkityksellä kohtauksia ei ole tullut 18 vuoteen. Et se on jo aika hyvä. Ja kun olin 18, minulle puhkesi paniikkihäiriö ja uskallan väittää, että suurin syy, minkä takia se puhkesi, niin oli ihan lapsuuden traumat, koulukiusaaminen, hylkäämisen pelko ja kaikki tää. Että olen mennyt todella paljon eteenpäin paniikkihäiriöni kanssa, mutta just silloin kun elämäntilanne muuttuu, vaikka esimerkiksi otetaan puheeksi se mun pitkän parisuhteen ero. Me erottiin 7 vuoden parisuhteesta erosin. Niin se oli mulle rankkaa aikaa. Mä pelkäsin, että mä en pärjäisi niinku omassa asunnossa. Mua pelotti ihan hirveästi se, että toinen lähtee. Vaikka mä olin niinku käsitellyt sen, että okei, meillä on ero, se oli yhteinen päätös ja näin. Niin silti mua pelotti, että miten mä pärjään yksin. Mut nyt kun mä oon siitä erosta on nyt 2 vuotta, niin olen huomannut, että ei se ollutkaan niin paha asua yksin. Mä pärjään omassa asunnossa. Ja että oikeasti tällä jälkikäteen miettii, että miten se oli olevinaan niin pelottavaa asua yksin. No mä oon ennenkin asunut yksin ennen sitä parisuhdetta, niin miten se oli olevinaan niin pelottavaa, en tiedä. Mutta ehkä kun oli tottunut siihen, että toinen on siinä, niin sitten ei jotenkaan osannut niin luottaa siihen niihin omiin kykyihin. Mutta semmonen. Ja nyt mulla on uusi parisuhde. Ollaan niin kuin nyt oltu vuosi yhdessä. Siinä oli yhteen kohtaan tauko.
Ja siis tämä mies, kenestä mä nyt puhun, niin on hän, joka laulaa siinä videolla minulle niitä rakkauslauluja. Täällä YouTubessa on siitä video. Niin hänen kanssa olen yhdessä. Ja ai että mä oon niin onnellinen, että mä sain hänet takaisin. Hän on ihana. Että kyllä, minun elämä on todella hyvää. Sellainen kun ajattelee, niin mulla on asiat aika hyvin. Mä oon mennyt paljon eteenpäin siitä verraten, mitä mä olin silloin 2021. Että voin olla kyllä ylpeä itsestäni. Sen mä vaan sanon. Joo. Semmonen. Mutta joo, puhelin päätti taas lopettaa kesken. Mä en kyllä tiedä yhtään mitä mä olin tossa selittämässä, mutta se täytyy. En yhtään tiedä mitä mä olin sanomassa, mutta kuitenkin semmoista. Mä en oikein tiedä mitä muuta mä kertoisin teille. Mulla on asiat muuten hyvin, mutta tämä asuminen riepoo minua vähän liikaa. Olen yrittänyt vaikuttaa asiaan, mutta en tiedä miten se on niin vaikeaa saada äänensä kuuluviin. On nyt olevina niin hirveän vaikeaa. Joo. Pitäisi lähteä viemään noita pahviroskia. Sitä mä en kyllä ala kuvaamaan. Joo, nyt on ainakin tiskit hoideltu. Nyt jos tähän väliin oikeasti kävisi viemässä noin pahviroskit, ettei se taas jää. Nimittäin oikeasti se kohta jää taas. Ja sit minä taas ihmettelen, kun niinku pahviroskissa on täynnä. Mä en edelleen tässä luvia. Niin turhauttavaa, kun pitää viedä tonne mäen päälle. Mutta ei kai siinä. Se on vaan vietävä. Sitten sen jälkeen vois kyllä tehdä tälle keittiölle vielä vähän lisää putsata nämä tasot ja niin poispäin. Mutta joo, minä lähden niitä pahveja nyt käymään. Ettei se oikeasti jää tältäkin päivältä. On nyt pakko viedä, se on niin täynnä. Joo. Semmonen pieni esittäytyminen tähän väliin. Yes.